Kiitoksia Marjo kauhean juhlallisen aloituksen teit. Mietin, että pitäisikö runomuotoon tai vaikka Kalevala trokeella esittää, mutta ehkä tämmöinen arkisempi muoto käy. Todellakin niin me ollaan nyt yhteisen uuden kehittämisen vaiheessa. Nimittäin kun meillä oli keväällä tämä iso valtioavustushakukokonaisuus meneillään varmaan sisälsi aika paljon innostusta, kiinnostusta, mutta myös huolenaiheita siihen, että miten tällaisia isoja kokonaisuuksia voidaan hallita. Me ollaan selvästikin välivaiheessa, nimittäin se, että millä tavalla tämmöinen valtionavustustoiminta ja kehittäminen ylipäätänsä yhdessä OPSien, kaikkien meidän tekemien toimien kanssa esimerkiksi siirtymien edistämiseen varhaiskasvatuksesta esiopetuksen kautta kouluun ja sitten taas sieltä perusopetuksesta toiselle asteelle. Tai vastaavia isoja linjoja, mitä meillä koulutukseen sivistykseen liittyy, niin saadaan hallintaan yhdessä. Se korostaa meidän kaikkien roolia, se korostaa kaikkien tekemistä, mutta erityisesti sitä, että meillä on ennakoitavissa asiat. Me voimme pitkäjänteisesti kehittää ja miettiä, että mitkä ne painopisteet on asioina, niin että ne liittyvät tietenkin pitkäjänteiseen kehittämiseen yli hallituskausien, mutta myös siihen, että meillä lapset ja nuoret voivat hyvin ja voivat kasvaa jatkuvaan oppimiseen kiinni ja aktiiviseen aikuisuuteen omista lähtökohdistaan. Se haastaa meitä myös miettimään, minkälaista valtioavustustoimintaa me tarvitsemme. Siihen liittyy varmasti myös se ennakoitavuuden pitkäjänteisyyden lisäksi. Millä tavalla me rooleissamme tuemme kokonaisuuden toimivuutta ja sitä, että se hankeaikainen tuki on sellaista, että hankkeilla saadaan vaikutuksia aikaiseksi. Verkostomainen toiminta. Ihan varmasti myös verkostohankkeet ja se, että valtionavustustoiminta ei ole vain joidenkin mahdollisuus ja etuoikeus, vaan valtionavustus ihan oikeasti rahoitusmuotonakin on tarkoitettu siihen, että sillä kehitetään kaikille toimintamuotoja. Varmaan joskus on näin, että, että ajatellaan, että iso, isoilla toimijoilla on mahdollisuus hyvinkin tarttua kehittämiseen tai toisaalta pienellä toimijalla ei koskaan. Niin todellakin joskus se on varmaan näin, että itse kunkin pitää välillä vähän miettiä, että millä tavalla kehittää ja millä tavalla toimii. Ja se yhteinen verkostotyö on se sitten hankkeiden välistä, tai niin, että hanke on verkosto, verkostossa toteutettu ja sillä tehdään kaikille ja osallistetaan kaikkia mukaan, niin kaikki saavat peruskehittämisen elementtejä ja sitä kautta myös varmasti se on tasa-arvoisempaa sekä oppijoita kohtaan että myös kaikkia toimijoita kohtaan. Ja sitä kautta me varmaan voimme myös itse asiassa parantaa valtioavustustoiminnan osumatarkkuutta kuin myös sitä, että tämä on yhä vahvemmin osa kaikkea koulutukseen liittyvää kokonaisuutta. Ja me ollaan todellakin nyt välivaiheessa ja itse asiassa tässä on meillä opetushallituksella ministeriön kanssa tulossopimusneuvottelun vaihe menossa ja tietenkin liittyen uuteen hallitusohjelmaan ja siihen, että minkälaisia toimenpiteitä meillä täällä painotetaan ja varmasti niihin liittyen myös mielellämme keskustelemme kentän kanssa, että minkälaisia odotuksia on siitä, että miten sitä hanketoiminnan osumatarkkuutta ja kiinnittymispintaa muihin toimiin voidaan vahvistaa. Silloin se tuo noita asioita käytäntöön ja mahdollistaa niiden toteutumisen, mitä tuossa alussa kerroin. Tänään on varmaan myös sellainen päivä, että kaikki saavat evästä siihen omaan hankkeeseen, ja varmaan myös sellainen päivä, että on sitten täällä läsnä tai siellä etänä, niin ehkä myös herää uusia verkostomahdollisuuksia mieleen, ja se, että miten hankkeiden välillä voidaan vielä tehdä yhteistyötä. Ja todellakin niin otamme vastaan, ei vain tänään, vaan muutenkin siihen ennakoitavuuteen liittyen ja muotoiluun liittyen niin eväitä teiltä. Ja haluamme yhdessä kehittää tämän apparaatin sellaiseksi, että se varmasti vastaa sitä uudistuvaa kehittämistoimintaa suhteessa kaikkiin toimijoihin ja erityisesti niin, että siellä keskiössä on oppijat. Oikein mukavaa aamupäivää teille kaikille. Haastakaa itsenne, toisenne, nämä meidän esiintyjät ja he haastavat teidät, eikö he siitä hyväpähinä pähinä synny. Kiitoksia.